Ja mitähän voisi olla luvassa? Muuta kuin puhelu. Otetaan puhelu, mutta käydään vähän yritysvierailulla. Joo, hyvä. Päästiin sisäpuolelle. Joo. No niin, tervetuloa tänne Halliksille. Kiitos. Joo. Tässä on perustaja. Joo. Tai yksi perustajista. Joo. Toimitusjohtaja. Ok. Kyllä olen. Mä en edes tiedä. Jupe on tuntunut yläasteelta lähtien. Joo. Jupe on nyt muutenkin hyppinyt meillä, kun meillä oli tuo pikku bussiprojekti. Joo, sehän on saatu nyt. Joo, se alkaa olla voiton puolella. Ei meinannut kyllä onnistua, mutta nyt on kumminkin. Joo, siinä on ollut kyllä synnytysvaikeuksia jonkun verran. Mutta tultiin nyt käymään täällä Halliksilla, joka on tämän kauden meidän uusi yhteistyökumppani. Katsotaan, pykätäänkö halli pystyy. Tultiin vähän kysellä, että mitä telttoja ne tekee täällä, niin Joo. pitää me puhua nyt siihen malliin, että Joo. ei ruveta itse muuraamaan hallia. Ei vai kannattaako se? No, Ei se kannata, kysyä. Ei se kannata, Niin. meiltä saa kyllä siihen hyvän ratkaisun. Joo. mun mielestä käydään kattoon tuolla tuotantopuolella. Käydään. Toki niitä tuotantopaikkoja on tietenkin vähän muuallakin No niitä kuin on tässä. vähän, joo, meillä on ympäriinsä oikeastaan 5 eri paikkaa Suomessa. Että kaikki löytyy tästä Lahti Pietarsaari, Peräseinäjoki, Kokkola akselilta, että niin sanotusti. Onko se akseli? Se on suurin piirtein semmoinen kierroakseli. Joo. Hyvä. Mutta käyn katsoa ensinnäkin, että mitä tuolla hallin puolella on, mitä tapahtuu, miten näitä tehdään, Joo. mikä juttu. Joo. Ei muuta kuin mennään. Käydään sillä. Joo. Ei, täällä tehdään nämä meidän firman katteet niin sanotusti. Eli PVC-tuotanto meillä löytyy täältä. Se on tuo puhas puoli, että sitten on tuo teräspuoli on sitten erikseen, missä teräsrungot valmistetaan. Niin ja suunnitteluhan meillä löytyy Oulusta, että se unohtui siitä akselista vielä mainita. Joo. Mutta tämähän on siistiä, se on hyvä, että se on muualla sitten teräs. Tämähän on siistiä sisätyötä täällä. Joo, tämä on siistiä sisätyötä. Eli sillä yksinkertaisuudessaan niin tässä on tämä pöytä, missä nämä kaikki pressut leikataan. Että siellä on meidän Juha ja Sami, jotka vastaa tästä puolesta. Terve! Terve! Tässä kyllä vuositasolla semmoinen 300 000–400 000 neliötä pressua käytään pöydän läpi. Että Oho. pojat sillä suhteellisen vauhtia pitää. No, nämä on tämmöisiä palasia, niin sitten niin joku käsin tikkailee nämä yhteen vai liimataanko nämä vai? Korkeataajuuskoneet, millä tapahtuu saumaus. Siellä on varmaan nyt justiin ollut pakkaus menossa, että tällä hetkellä ei kukaan hitsaa, mutta käydään katsomassa minkälaisia koneita. Se menee pieneen pakettiin. Siellä on 45-metrisen hallin pääty tuossa lavalla menossa pakettiin. Tässä on toinen pääty menossa pakkaukseen. Ja tulee tuonne Raaheen iso tehas tuonne Lapaluotoon. 45×168 metrinen. Niin ja koko luokat, mikä on pieni halli, mitä olette tehnyt? Pieni halli, mitä ollaan tehty, niin se on 12×21 metriä. Se on ihan pieni ja niitä oikeastaan tehdään enää nykyään hyville kavereille. Keskikoko, mitä tehdään, niin pyörii siellä 3000 neliön ja 5000 neliön välissä. Onko se niinkö järkevintä? No siellä on tällä hetkellä niiden kysyntää, että varsinkin kun mitä tuotantolaitoksiksi näitä tehdään pääsääntöisesti, niin sen kokoisia ne nykyään on. Joo. Kyllä pienempiäkin halleja tehdään tietenkin. Kustannusrakenne on semmoinen, että tuo 3000 neliön halli on varmasti neliöhinnalta edullisempi kuin se 500 neliön halli. Mutta on tämä niin ratkaisuna 500 neliön hallikin niin huomattavasti kustannustehokkaampi kuin jollakin muulla tavalla rakennettuna. Joo. No lämpimeksihän tämmöisiä ei varmaan saa. Melkein 99% näistä on täysin lämpimiä halleja, mitä me tehdään. Oho. Niin. No siis totta kai saahan sen niin se retki teltankin saa lämpimäksi. Ei, kyllä nämä on ihan eristetty ja täyttää ihan nykyiset puuarvomääräykset. Meillä on käytännössä eristerakenne semmoinen, että seinillä on 250 milliä kivivillaa ja kattoon tulee 600 milliä puhallusvillaa. Ja puuarvot on ihan sama kuin nykyisissä omakotitaloissa. Ja lisäksi tämä PVC-kate toimii erinomaisena höyrysulkuna. Että ei sen tiiviimpää höyrynsulkuratkaisua oikeastaan missään ole, ei edes niissä omakotitaloissa. Lasketaanko tämmöiselle hallille joku käyttöikä? Joo, kyllä me lasketaan, että 50 vuotta on oletettu käyttöikä tällä ihan PVC-katteilla ja teräsrungolla nyt periaatteessa loputtomia, että laskennallinen on 100 vuotta. No niin mikä on vanhin
PVC-halli, jos ei nyt ajatella, että se on teidän valmistama, mutta No, niin jos lähdetään... No samankaltaisia halleja on tehty jo Saksassa Zeppelinien aikaa. Niin. Että silloinhan ne teki 200 metriä jännen väliltä halleja järven päälle, mutta nykyään se ei enää onnistu. Meidän insinöörit ei ole niin viisaita kuin ne oli. Niin, hän nimenomaan joo. Mutta isoimmat hallit on tosiaan 100 metriä jännen väliltään ja siihen vielä niin järkevästi pystytään. Et sen jälkeen rupeaa, jos sitten tulee niitä muita logistisia haasteita, että niiden kuljetukset maanteillä hankaloituu niin paljon. Että Joo. Kyllä. yleisesti siinä 45-100 metriä on ne jännevälit, mitä me tehdään. Pituuttahan saa sitten niin paljon kuin haluaa niihin halleihin. No ikkunoitahan näihin ei tietenkään voi saada. No kyllä saa. Että ihan samanlaiset ikkunat kuin mihin vai halliin niin tähän saa laitettua. Että ollaan muun muassa tehty tuonne Mikkeliin Savilahden autoliike, mikä melkein kokonaan lasiseinää täynnä. Että se valmistui ihan tuossa muutama viikko sitten. No niin. Ja Eikö aika hyvin epäileväisesti tässä piikitään, että mitä? Ei tämmösiä. Niin. Joo. No kalassa se ei sun puolesta käy eikä veroilmoitusta täytä, mutta melkein muuten kaikki puolet hoitaa. Okei. No sitten joo, sä vähän näytikin tuossa yhtä mökkiä, jonka olitte tehnyt, se olitte tehnyt siihen nosto-ovenkin niinkö? Joo, tässä on yhteistyössä Champion Doorin ovirunko, mutta meillä tässä on tehty ne Champion Doorin melkein kaikki eristetyt kankaat toimitaan heille, että toimitaan myös samalla heidän alihankkeena tässä. Niin ja se oli vielä eristetty se ovi. Joo, eristetty ovi. Sinne hitsataan Evonan villa molemmin puolin kangasta ja sitten vielä lisäksi ilmaeristys. Vetää hiljaiseksi, kieltämäti. Mikähän on sitten, näin voisin kuvitella, että ennakkoluuloja on ihan jonkun verran. Pressuhalleja on monenlaisia markkinoilla, että sehän se Tämä ei ole varmaan ihan se, mikä löytyy huutokauppakomista. Ei ole ihan se, ja sehän se meiltä asiakaspalaute on ollutkin, että se on ylittänyt odotukset ihan täysin, että ei ne niinku olisi uskonut, mitä ne tulee saamaan. Joo. Kun on tämmöisen hallin ostanut. Mutta siinähän tämä Kolike-idea on alun perin lähtenyt liikkeellekin, että aikoinaan tuolla Itävallassa ja Sveitsissä kun asuin ja näitä erilaisia PVC-halleja asentelin, niin asiakaspalaute oli sieltä semmoista, että pyydettiin tämän tasosta tuotetta. Ja mä yritin sitä viestiä sitten tuoda muutamalle hallinvalmistajalle ja se ei onnistunut, niin mä sitten päätin tehdä sen itse. No Olipa hyvä aasinsilta siinä. Mutta se, että näitä on varmaan tehty muuallekin kuin Kokkolaan. Joo, eihän näitä Kokkolassa ole löydy, kun noin muutama kappale on tässä. Okei. Suuri osahan näistä tehdään jonnekin muualle. Että näitä asentajat lähtee sitten ihan pyörii Eurooppaa, Amerikkaa myöten tarvittaessa. Pistetään halli. Montako hallia olette pykännyt pystyyn? Taitaa mennä jossain 115 kappaleen luokkaan tällä hetkellä. Mutta tosi Virmakin aloitti vasta tuon 5. toimintavuoden. Että suht tuore yritys. Suht tuore yritys on, mutta tokihan se vaati se ajatus kypsymistä silloin siitä alun perin ideasta, mikä sain, niin meni noin 10 vuotta, että päästiin siihen pisteeseen, että tämä lähti käyntiin. Että se vaati, että löytyi se oikea porukka ja kenen kanssa tästä puhuttiin ja saatiin yhteiset ajatukset. Meillä oli Eero, Teemu ja Kari, 4 miehen tämmönen porukka, mikä sitten laitettiin tää yhdessä pystyyn. Ja kaikkihan on tänä päivänäkin vielä tässä johtavissa asemissa töissä ja omistajina vieläkin. Joo. Ja työllistätte kuinka monta henkeä? No meillä omilla kirjoilla on 30 tänä päivänä ja sitten meillä on niin alihankkijayrityksiä, no konepajat, niin sieltä keskimäärin noin 80 on meillä päivittäin töissä. Plus sitten vielä rahtiyritys ja muutama asennusalihankkija. Niin, kyllä. Sanotaan karkeasti, että noin 130 henkeä työllistetään eri kautta päivittäin. Joo. Mä haluan hallin omalle firmalle. Mulla ei ole rahaa. Miten me lähdetään eteenpäin? Meidän kautta saa ihan edullisen leasing-vaihtoehdon. Se on aika useasti käytetty. Noin puolet halleista myyään sillä leasing-rahoituksella. Se on hyvin yksinkertainen, että siitä kun saadaan positiivinen luottopäätös, niin oikeastaan homma lähtee käyntiin, että allekirjoittaa sen sopimuksen sen leasingin toimittajan kanssa. Ja sitten kun halli on täysin valmis ja käyttö otettu, niin leasingmaksut rupeaa juokseen. No tuohon menee varmaan 2 vuotta. 5 vuotta. Ei, mutta ennen kuin se halli on käytössä. Halli on käytössä. Eihän siihen me herranen aika yhtään. Jos sä tänään tilaat sen, niin 6-8 viikon päästä niin pojat on tontilla ja riippuu tietenkin hallikoosta, niin noin 5-6 viikkoa eristetty halli, niin se on täysin valmis.
ja käyttöönotosta. No, puhutaan noin 3 kuukauden prosessista. Eli ei ihan mahdoton. Ei. Kesäksi sais vielä. Niin sais. Kesäksi saa vielä. Joo. Toki tässä viimeisiä slotteja myy, nyt on kyllä aika tiukka vuosi tulossa. Eli siis kysyntää on. Kysyntää on, että meillä on ensimmäiset 3 vuotta tuplattiin liikevaihto joka vuosi ja viime vuosi vettiin vähän happea, kerättiin voimia ja tänä vuonna taas tuplataan liikevaihtoa. Mistä tulee eniten kiitosta asiakkaalta? Kyllä se on toimitusvarmuudesta ja laadusta. Että se mitä on luvattu, niin se on pitänyt ja sitten se laatu on vielä ylittänyt odotukset. Siitä se tulee suurin kiitos. Joo. Ja se tulee aika toistuvasti, on kuullut nämä sanat. Että. Joo, voisin epäillä, että niinku suurin haaste on tuossa, niinku varsinkin jos suomalaisille lähdetään myymään pressuhallia, niin on ennakkoluulot. Se on, ainakin näin itse kuvittelisin. Se on helppo, kun jos ylittää odotukset. Niin. Se Mutta on ennen kuin tekee sen päätöksen, että se tulee, niin jos mä sanon, että näytä mulle noita halleja, niin voiko sä näyttää Joo, mulle? voin näyttää. Me Niin, ollaan niin. käyty kierroksillakin, mutta sitten Niin, se on aivan. aivan eri asia, kun se on siinä asiakkaalla itsellä se. Että Juu. ja kyllä se yleensä siinä kohtaa, jos me käydään halleja katsomassa, niin kyllä se siinä kohtaa se laatuvaikutelma tulee selväksi. Mutta sitten se koko toimitusketju ja prosessi, meillä on oma suunnittelu, oma valmistus tässä ja oma asennus, niin kun se on meidän hallussa hyvin ja saadaan pidettyä se koko luvattu toimitusaika. Että se on se toinen, mikä yllättää tosi kovasti heidät. Että nyt ilmeisesti muut asiat ei ole sitten niin kuin muilla aloilla niin kunnossa kerran. Tämä yllättää niin useasti, että jos me pöydässä nyt puhutaan, että meillä on halli sulla viikko 22 siinä, niin se oikeasti on siinä. Joo. Mikä on mielenkiintoisin paikka, mihin olette tehnyt, tai mielenkiintoisin halli, niin kuin, että mielenkiintoisimpaan käyttöön mennyt halli, ehkä näin? No se mitä me halliksin aikana on tehnyt, niin ehkä ne mielenkiintoisimmat niin menee tuonne semmoiselle puolustusvoimien sektorille, mistä mä en voi enempää sanoa. Mutta sitten taas mitä mä oon itse tehnyt halleja, niin mielenkiintoisia on ehdottomasti Kokkolassa tuo Alstran Kaitsun tuo pieneläintuhkaamo. Okei. Joo. Ja, Niin, ja, siinä on se tulostettu seinä. Joo, eikö? siinä oli mun testituloste seinä, niin se on semmoinen mielenkiintoisin projekti, mikä on itse johtanut aikoinaan. Niin. Okei. Joo. Sekin nyt on ollut jonkun aikaa pystyssä. Joo, se on ollut 2015 vuodesta pystyssä. Että Kyllä. Ja ilmeisesti se on toiminut. se on toiminut erittäin hyvin. Joo, niin mä oon käsittänyt, tunnen kyllä tämän kaverin. Kaitsu. Niin, pieneläin tuhkaamo Kokkolassa. Siinä on hyvä semmoinen esiaste, että siitä on vain laatu parantunut ja vielä viety pitemmälle viimeistelytasoja. Että siinä on jo hyvä esimerkki siitä, Joo. mitä se tarkoittaa. Kyllä. Kaitsuhan sillä oli joskus se peliliike. Se on ollut Black Smoken sponsorikin. Pelimies. Joo. Kyllä. 2011. Joo. Kyllä. Niin ja sitten tosiaan kun pressuhalli ja puhuit siitä, että saa myös eristettynä, niin ootteko yhtään eristettyä tehnyt vielä? No, noin 99% meidän tuotannosta menee eristettyjä, täysin lämpimiä tuotanto kautta myymäläliiketiloja. Olen yllättynyt. Joo. Ihan nykyään tosi pieni prosentti on varastohalleja. Tehdään toki niitäkin, välillä voi tulla iso varastohalli, mutta kyllä suuri osa halleista on lämpimiä eristettyjä halleja. Halleja tekee, mutta minkä päälle? No, yleensä siinä ihan riittää tila- ja asfalttipohja. Se on niin se minimivaatimus. Et sitten jos haluaa vielä lattialämmitystä ja betonilattia tehdä, niin sekin onnistuu. Että siinäkin on noin suhepuolet ja puolet, että lämpimät hallikki, niin noin puolet tehdään ihan asfaltin päälle ja asfaltit pystyy nykyään pinnoittamaan epoksilla ja ne näyttää ihan betonilattioilta. Mutta noin puolet tulee sitten ihan tilaajan tekemän betoniperustuksen päälle. Lattialämmitys. Saa laitettua lattialämmityksen, jos haluaa. Niin. Eli vaihtoehtoja on tuohonkin. Vaihtoehtoja löytyy siihenkin. Ja hallirakenteeseenhan kuuluu välitilan tuuletus aina. Eli meillä on koneellinen huippuimuri, mikä tuulettaa välitilaa. Se kuuluu siihen aina, vaikka hallin sisäilmanvaihto, niin sen saa sitten tilata IV-toimittajalta minkälaisen haluaa. Mutta Joo. sillä me varmistetaan se, että halli toimii, oli siellä ilmanvaihtoa sisällä tai ei. Niin huippuimuri tuulettaa sitä eristetilaa ja pitää eriste kuivana siellä välitilassa. Siellä voi tehdä ihan mitä Pystyykö vaan. sillä hitsata? Pystyy. Vai palaako se heti poroksi? Ei, kyllä tämä on ihan palaamaton kangasta. Ei muuta kuin siitä sytkäri esiin ja koita polttaa, ei pala. Kyllä Okei. meillä on itse asiassa ollut lattiana se pressu. On. Meillähän käytetään hitsausverhoina tätä samaa. Että Niin. se niin kuin voi kertoa, Niinpä. kertoo jo vähän, että kyllä, Joo, kyllä se kestää. Ja siis kankaat on täysin palaamattomia.
Eli ne ei itsessään niin pala ollenkaan. Joo. Että siinä on tietyssä asteessa, siinä lähempänä 400 astetta, niin siihen sulaa reikä, mutta se ei pala. Joo. Ja siinä mielessä paljon turvallisempi ratkaisu kuin moni muu rakennusmateriaali. Joo. Eikä homehdu myöskään. Niinpä. No hei, semmonen tulee itellä mieleen, kun mä et saa pohdiskelee, että mä nyt suolaan tän jupeen täysin. Että no mulla on halli ja mä haluan laittaa siihen taulusseinään. Joo. Ei muuta kuin Sinitarralla. Ei, kyllä meillähän on tuossa eristetyssä hallissa, siellä on takana puurunko, QSA ja jaolla koolaus, että siellä on ihan sama kuin sä yrität siihen kipsilevyyn laittaa sitä peiliä roikkumaan, niin kannattaa etsiä se koolinkin sieltä. Niin. Okei, eli siellä on koolaus, joo. Kyllä. Siihen saa ihan mitä vain kiinni. Ja tarvittaessa se voi vaikka levyttääkin sen. Niin, sitä mä just olin kysymässä, että onko joku asiakas esimerkiksi halunnut sen levytettynä on niitä levytetty. 3 metriin tyyliin tai... On niitä levytettykin. Kyllä. Se on ihan mitä asiakas itse haluaa. Että kyllä tuo PVC itsessään jo toimii siinä melkein joka käyttötarkoitukseen, mutta jos haluaa levyttää, niin se on helppo levyttää. Siellä on tosiaan se... Mutta sekin on helpottaa sitä taulun kiinnittämistä tai muuta, että siellä on QSA-jako. Joo. Itse olen aika henkilökohtaisesti vakuuttunut, kun käytiin täällä kiertelemässä ja katsottiin tää, että miten näitä halleja pystytään, mikä tämä prosessi on ja niin poispäin. Jos olet hallia vailla, niin käy kattoo halliks.fi. Sieltä vähän esimerkkejä, mistä puhun ja mistä on puhe. Ja pojat varmasti siellä piirtelee sullekin semmoisia hallin, kun tarvit ja aika joutuu laittava pystyynkin ja erittäin kustannustehokkaasti. Käy tsekkaa. Halliks.fi.